Mulla on henkilökohtaisesti paljon hyviä lapsuusmuistoja. että ollaan aina tehty paljon perheen kanssa kaikkea mahdollista yhdessä. Että on hiihtoretkiä ja on sitten reissuja vähän ympäri Suomea. Ja sillä erityisesti on jäänyt mieleen semmoset pidemmät matkat, mitä ollaan tehty tonne pohjoisempaan päin Kuusamon seudulle, että ollaan käyty sukulaisia moikkaamassa ja yhtenä talvena sitten mä muistan, oli semmonen tosi kylmä talviilta, varmaan noin 30 astetta pakkasta ainakin. Ja oltiin sitten jo melkein perillä, mutta auto sattui hajoon. Siinä sitten oli vielä tosi pimeä ilta ja kylmä sen muista. Ja sitten sieltä tultiin autosta ulos ja paleltiin hetken aikaa. Ja sitten yhtäkkiä niin taivaalla oli ihan mielettömät revontulet. Että siitä on jäänyt semmoinen niin kuin, oikein selkeä niin kuin upea muisto, että, että niin kuin tavallaan tapahtui jotain huonoa, mutta sitten tuli niin kuin jotain aivan mahtavaa niin kuin siihen sitten rinnalle. No mä olen paljon hyviä lahjoja siis tärkeiltä ihmisiltä ja ne tärkeimmät lahjat ehkä ei ole konkreettisia asioita välttämättä, että, tai mitään niin kuin tavaraa tai materiaa, että parhaimmat lahjat on ollut sellaisia, että joku Hyvä ystävä on tullut niin kuin kylään vaikka syntymäpäivänä ja tuonut sulle joku kakun ja hyvän mielen, niin se on ollut niin kuin, siis ihan täydellinen lahja, että mitään parempaa oikeastaan voi toivoa, kun joku tulee sua kattoon ja tuottaa sulle niin kuin hyvän mielen ja hyvän olon. Mutta tietysti sitten on sellaisia niin henkilökohtaisia vaikka jotain koruja, mitä on saanut esimerkiksi nomination paloja mistä muodostuu niin kuin pikkuhiljaa semmoinen tarina niin kuin esimerkiksi, niin semmoisia koruja on paljon. No, asioita on varmasti paljon, mitä ei musta tiedetä, mutta ainakin ensimmäisenä tulee mieleen semmonen, että, että mä rakastan ruokaa. Ruoka on mulle tosi tärkeä asia ja mulla on oikeastaan nyt tänä keväänä tullut semmoinen, että mä oon niin alkanut itse leipoon, että en juurikaan esimerkiksi osta mitään leipää, vaan teen itse vaikka sämpylöitä, mikä on kyllä ehkä sitten vähän pahekin, että tulee herkuteltua ja leivottua sitten kaikki tämmöisiä suklaisiakin juttuja ja rasvasempia. Ja sitten tota, toisena niin oikeastaan voisi ottaa semmoisen, että mä viime syksyn asuin Yhdysvalloissa, eli mulla on tämmöistä kansainvälistä kokemusta, että että olen sit asunut ihan semmoisessa erilaisympäristössä, ympäristössä, ja saanut upeita ystäviä sen kautta. Ja viimeisenä semmoinen vähän hurjempi juttu, eli mulla on moottoripyöräkortti. Ja nytkin mulla olisi toiveena, että mä tänä kesänä pääsin vähän sitten prätkällä ajeleen, että jos sattuu, sopiva tilaisuus tulee.